Ja näin saapui seuraava ryhmä areenalle. Numerolla 37 esiintyy Ruuna Sassin Oiva. Hevosen isä on säämies, emä Sumuliina ja emän isä Tino. Kasvattaja Vesilahden ratsastuskoulu Sanna Rassa ja hevospalvelut Anlei Oy omistaa Sassin Oivan. Numerolla 38 esiintyy Ori Minori. Tämän pienhevosorin isä on AT Unikuva, emä Helan Hilkku ja emän isä Jeppo. Kasvattaja ja omistaja Liisi Uskia, satulassa Henna Arpalo. Ja numerolla 39 esiintyy Ruuna Tarinan kertoja. Hevosen isä on jutun aihe, emä Lemminlintu ja emän isä AT Vinski. Kasvattaja ja omistaja Liisa Salminen ja Susanna Metsäaho, ja hevosta tänään esittää Ilona Rauhamäki. Ja luetaan vielä näiden hevosten estekokeen tulokset. Sassin Oiva suoriutui eilen estekokeessa keskiarvolla 6,17. Minorilla sama tulos 6,17 ja Tarinan kertojan estekokeen keskiarvo 6,75. Pieni tempo.
8,0. Ja ratsastettavuudessa todetaan, että hevonen liikkuu hyvässä muodossa ja sopivalla eteenpäin pyrkimyksellä pisteitä 8,5. Ja edellisen ryhmän viimeisenä luetaan arvostelu hevoselle 36, Ruunan takamaan Lukas. Hyvät tyypit, kompakti ja ryhdikäs, pisteitä 8,5, pääkaula ja runko. Hyvä yhteistyö hevosurheilun kaikissa lajeissa tuo mahdollisuuden kehittyä, solmia kontakteja sekä havaita uusia tarpeita. Kraft on mukana myös Suomen hevosten laatuarvostelussa. Ja eilen 3-vuotiaiden finaalissa jaettiin aikaisempien vuosien tapaan Kraft Shining Star-palkinto, jonka siis lahjoitti Kraft Hevosrehut. Numerolla 37 esiintyi siis Ruuna Sassi Noiva. Tyypistä todetaan hyvä rotuleima, melko suuri linjainen, R-tyypiksi matala jalkainen ja saisi olla ryhdikkäämpi. Tyypistä pisteitä 7,0. Pää, kaula ja runko, sillä on ilmeikäs pää, hyvä kaula ja säkä, pitkä lapa, pitkä, syvä, avo, runko, pyöreä, lautanen, pisteitä 7,0. Jalat ja liikkeiden säännöllisyys, lyhyet sääriluut, hennohkoluusto, kiverä, kinner, takajalat lievästi pihdissä, melko suorat liikkeet, pisteitä 7,0. Käynnistä todetaan, että sillä on hyvä rytmi, mutta yliastunta on niukka, vaikka rungossa melko hyvä liikkuvuus, pisteitä 7,8. Hevonen saisi olla ravissa jäntevämpi ja kantaa itsensä paremmin kaarteessa, askel ei veny, ravista pisteitä 7,5. Laukka on pitkähköä, kolmitahtisuus ei säily kaarteissa, tasapaino ja ponnistus vielä voiman puutteesta vaikeaa ylläpitää, laukasta pisteitä 7,2. Ratsastettavuudessa todetaan, että hevosella on hyvä eteenpäin pyrkimys ja kunhan se saa lisää tasapainoa ja voimaa, niin hyvä siitä tulee. Ratsastettavuudesta pisteitä 8,3.